Kouvalaisen Katja, joensuulainen kuvataiteilija. Alan muraaleja ja tauluja ja sielunkuvia. Ja minun työkaluna on myös reiki. Opiskelen kuvataiteen ammattiopettajaksi ja ohjaan intuitiivisen maalaamisen kursseja. Vaikka olen piirtänyt ja maalannut koko elämäni, en ymmärtänyt, että maalaaminen on niin voimakas työkalu ennen kuin aloin ohjaamaan maalausryhmiä. Luovuuden ja flown ja intuition voima on meissä jokaisessa valtava ja se voimistuu ryhmässä. Maalausprosessissa seurataan sitä meidän flowta eli elämän iloa. Maalaaminen aloitetaan rentoutusharjoituksella, jossa herätetään aistit. Kurssilla harjoitellaan energioiden maalaamista. Putsataan vähän meidän omaa sielua. Etsitään meidän omaa tyyliä, hullutellaan ja heittäydytään sinne lapsen maailmaan. Pakkoa ei ole mihinkään, kaikki tyylit on sallittuja. Annetaan turhille peloille ja uskomuksille kyytiä. Hiljennetään se meidän sisäinen kriitikko. Hellitetään otteesta. Hyväksytään itsemme ja toisemme lempeästi. Kurssille tullessa ei tarvitse osata maalata. Ei tarvitse edes tietää, mitä se maali on. On vaan hyvä, jos et ole maalannut vaikka 30 vuoteen. Löydetään kurssilla meidän sisäinen taiteilija. Se on ihan meissä jokaisessa. Usko tai älä. Lämpimästi tervetuloa kurssille.